Mulla on sulle duuni. Meet haastattelemaan Joel Abrahamsson joku kapelimesta. Mulla on vapaa viikonloppu. Älä vaan ala mulle avautumaan. No, mun elämä on sellaista, että mä voin olla samassa paikassa pitkään aikaa. Ehkä kukaan nainen ei kestä sitä, että nähdään niin harvoin. Yrität sä ylläpitää sitä myyttiä, että kapelimestarit on ylivoimaisia naisten miehiä? Onko se myytti? Ehkä. Äiti, tässä on Emma. Ai! Auttaisit sä mua? Mitä? Oisit äidin seuraneetina pari päivää. Äiti tykkää sua. Mitä sä siellä teet? Pois minun huoneestani. Täällä täytyy imuroida. Minä voin imuroida. Mun imurin on mulle kuin hammasharja. Mä lainaan sitä kellekään. Ja minun huoneeni on niin kuin alushousuni. Minä en päästä sinne ketä tahansa. Mä oon mukamassa raskaana. Mä halusin tätä ihan viimeiseksi maailmassa. Asua jossain hevonkuusessa ja olla raskaana tai ylipäätänsä edes joku miehen kanssa. Minulla on kaksi elämänneuvoa. Miehille ainoa neuvo on, älä missään olosuhteissa petä vaimoasi. Ja naisille ainoa neuvo on, kun kaikki menee päin mäntyä, paista pannukakku. Mm. Hyvää. Terveellistä. Mm. Sehän on tehty äidin maitoa.